Hyvää päivää kaikille! Olen Toni Ruokoja Junkkarilta ja esittelen tänään meidän uuden OJ550 laikkahakkuri. Hakkuri on Junkkarin pitkän kokemuksen ja asiakaspalautteen tulos. Se on kehitetty etenkin urakoitsijoiden tarpeisiin. Kyseessä on tosiaan traktorikäyttöinen hinattava laikkahakkuri. Siihen voidaan syöttää maksimissaan 50 cm halkaisijaltaan olevaa puuta. Minimitehon tarve on noin 200 hevosvoimaa ja sillä päästään jo noin 80 kuutiometrin haketta tunnissa. Tänään meillä on tässä huomattavasti isompi vetolaite, Claas Xerion, jossa on hevosvoimia jo yli 460. Tämän teho riittää sitten jo helposti yli 100 kuutiometrin haketta tunnissa hyvissä olosuhteissa. Seuraavaksi aletaan käydä koneen rakennetta tarkemmin läpi. Katsotaan ensin kiinnitys traktoriin. Hakkuri kiinnittyy traktoriin ihan perinteisellä vetokoukkukiinnityksellä, joko vetokoukkuun tai kuten tässä tapauksessa maatalousvetolaitteeseen. Lisäksi tarvitaan tietysti nivelakselikiinnitys traktorin ulosottoon. Sen lisäksi tarvitaan sähköjä hakkurin ohjaukselle, myös takanani olevan kuormaimen ohjaukselle sekä tietysti hakkurin valoille. Hakkurissa on oma hydrauliikka syöttölaitteen ja torven ohjaukseen, mutta kahteen muuhun toimintaan tarvitaan traktorin hydrauliikkaa. Mutta traktorin hydrauliikalla voidaan avata kammio huoltoja varten ja kääntää syöttökuljetin joko työasentoon tai kuljetusasentoon. OJ550 hakkuri on aina kuormain syöttöinen ja useimmissa tapauksissa kuormain on kiinnitetty hakkuriin, kuten meillä tässä. Hakkurissa on vakiona laippasovitteinen kiinnitys kuormaajalle sekä nämä hydraulisesti alastaittuvat tukijalat. Itse kuormaimen asiakas voi valita haluamansa mukaiseksi. Hakkuri on rakennettu järeälle putkipalkkirungolle. Siinä on nelipyöräjarrullinen jousitettu teliakselisto. Renkaina ovat isot 560 45 22,5 renkaat, jotka tekevät hakkurista erittäin maastokelpoisen. Sillä voi mennä hakettamaan erittäinkin heikkoihin olosuhteisiin huonosti kantaville maaperille. Sitten päästäänkin itse hakkuriyksikköön. Hakkurissa on aina syöttökuljetin, joka näkyy tässä vieressäni. Syöttökulma on 60 astetta, eli hieman enemmän traktoriin päin kuin sivulle päin. Syöttökuljettimen pituus on 175 senttimetriä. Se on leveydeltään 58 senttiä, samoin kuin tuo syöttörulla tuossa yläpuolella. Ylärullan halkaisija on 48 senttiä. Syöttö on todella voimakas, eli sitä vedetään hydraulimoottoreilla, jossa on planeettavaihteisto. Tällä taataan se, että syöttö on varmasti kontrollissa ja tehoa riittää kaikenlaisilla puumateriaaleilla. Itse hakkurin sydän löytyy tuolta takanani olevan kammion sisältä. Siellä pyörii noin 930 kiloa painava järeä terälaikka. Laikassa on vakiona 4 terää, mikä takaa hyvän haketuksen myös risuisemmasta materiaalista. Mutta mikäli meillä on isompaa puutavaraa ja isompaa teräasetusta, voimme käyttää vain 2 terää. Voima traktorilta hakkurille välitetään siten, että se siirtyy ensin akselia pitkin hakkurin rungon läpi tänne taakse, missä meillä on järeä kiilahihnaveto. Kiilahihnavedon kautta se välittyy rungon läpi tulevalta akselilta laikan akselille. Tässä on myös hieman välitystä, eli kun pyöritetään traktoria 1000 kierrosta minuutissa, laikka pyörii noin 800 kierrosta minuutissa. Tämä on optimaalinen niin itse haketuksen kuin myös puhallustehon kannalta. Kuten huomasitte, se on hyvin selkeä, yksinkertainen, avararakenteinen, siinä mielessä todella helppo huoltaa ja ylläpitää. Ja koska tämä on laikkahakkuri, tässä on huomattavasti vähemmän liikkuvia osia kuin esimerkiksi rumpuhakkurissa. Sen takia sen hankintahinta ja ylläpitokustannukset ovat selkeästi matalammat. Tässä on myös erittäin maastokelpoinen alusta, sillä voi mennä hakettaan huomattavasti hankalimpiin olosuhteisiin, missä me tällä hetkellä ollaan. Mutta myös terminaaliolosuhteissa onnistuu hyvin. Meillä on torvi, joka yltää jopa 5 metrin korkeuteen, sillä pystytään hakettamaan korkeampinkin kontteja.
Mikäli siis etsit todella kilpailukykyistä, tehokasta urakointikäyttöön tarkoitettua hakkuria, kannattaa ehdottomasti pitää tämä Julkkari HJ550 mielessä. Kiitos.